Hei, Pati Ralla ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Tässä on nyt meidän sotkunen keittiö, ja sitten ei kun siivoamaan. Minä aloittelen näistä tasoista, mutta pestään myös tuo meidän jääkaappi. Tämmönen keväinen auringonpaistehan on tosi ihana, mutta se kyllä paljastaa myös kaikki pölyt ja tahrat. Mutta toisaalta se kyllä helpottaa myös tässä siivoamisessa, kun näkee heti, että mistä on tullut pyyhitty. Ja myös motivoipi siivoamaan. Ainakin minnu, kun näkee, että mitä on saanut aikaiseksi. Hedelmäkulhokki on nyt pesty. Huuhella vielä nämä tomaatit. Minä jätän nämä kuivumaan ja laitan myöhemmin kulhoon. Sitten pyyhittää liesi ja uuni. Eikä unohda näitä nappuloitakaan. Näissä kaappien ovissa kyllä näkyy rasvatahroja, mutta pyykimällähän ne lähtee pois. Sitten tomaatit kulhoon, josta nämä on paljon makkeampia, kun nämä säilyttää huoneen lämmössä. Ja nyt jääkaapin kimppuun. Ei ole iso, mutta täynnä. Sitten elintarvikkeet pois, hyllyt irti ja pestään. Mulla on käytössä tämmönen Scrap Mami sieni. Eikö se ole kiva värinen? Mie irrotan jääkaapista jokkaisen hyllyn, pesen sen ja laitan sitten tuonne pyyhkeen päälle kuivamman. Paljon jäätä. Sitten meillä on tuommoista yleispuhdistusainetta siivousliinna. Ja pyyhin jääkaapin sisäpuolelta. Virrahan me jo katkasi aikaisemmin tästä. Aina siitä vaan näkyy, jos tätä roskia kerttyy tänne pohjalle. No nyt on puhas. Sitten hyllyt paikalle. Virta päälle tietysti. Ruuat takas vähän parempaan järjestyksessä. Ja laitetaan tää uusi jääkaappirasia. Tämä on varmaan aika hyvä, me luulisin, ja käytännöllinen. Ja ovi kiinni. Sitten me pesen vielä tämä altaan tämmöisellä allasharjalla ja vairilla. Mulla on siis erikseen astiaharja ja allasharja. No nyt kelpaa auringonsäteiden tulla keittiöön. Nyt on puhas keittiö. Tehdään vielä yksi Dew-juttu. Minähän ostin tän hiljattain Ikeasta tämän vaihtokehyksen, niin tehdään tästä marimekkotaulu. Aukasta ekana nää kiinnikkeet tältä takka. Mulla on tässä tämmöstä marimekon lahjapaperia siirtolla puutarhakuosilla. Ja tää sopii siis aivan täydellisesti tähän kehykseen. Ei tarvi leikata kun tuo yksi sivu vaan tosta. Mie leikkaan vielä jostain vanhasta Marimekon hintalapusta tuon tekstin tuohon taulun ja liimaan sen siihen sitten. Näin. Sitten paperikehyksiin ja tuo taustapaperi vielä siihen kansan mie laitan, kun sinnehän se joutaa laittaa. Ja sitten pahvi siihen ja sitten kiinnikke takas paikalleen kiinni. Näin. Valmis. Ja laitan tämän taulun tuohon peilin paikalle. Olen muuten joskus tehnyt ennenkin tällä samalla periaatteella tuommoisen unikkotaulu. Eli peili pois ja kissakin näköjään lähti samalla. Ai että, tämä ruuvinkanta on muuten liian pyöreä tälle taululle. Vaihettaanpas. Tämmöiseen vaihettaan. No niin.
Nyt se on paikallaan. Tulipas kivaa. Me lähdettiin käymään vielä Mäkkärissä Joensuussa, kun oli muutenkin asiaa kaupunkki. Puolisolla on jälkikasvuni, niin käyttiin porukalla siellä syömässä. Ja vielä jätskit jälkkäriksi. Mie käväsin myös kirpparilla ja löysin tämmöisen kivan seinäkoristeen sieltä. Nyt mie jään vielä pähkäilemään tämän paikkaa ja kiitän sinun videon katsomisesta. Me tavataan jälleen seuraavassa videossa. Moikka!